valkoiseen tuntemattomaan. Hypätä valkoiseen tuntemattomaan. Keskeneräinen epäsuora viiva päättyy näkymättömään tasoon tai alkaa siitä. Jatkuu yli reuneen. Toiset kutsuvat sitä elämäksi. 5-vuotias paperiksi. Sininen ja punainen rinta rinnan. Yksilöityminen. Vaikka piirros ei ole täydellinen, tunteemme on. Käpylehmät. Aamuruuhka. Saarikoskea lukiessa alkaa haista viinalta, sanoi joku. Hiljaisuus on kahvia. Kiire. Viisarit. Milloin ne ovat tarpeeksi meille? Jos ymmärtäisimme jotakin ajasta, emme olisi sitä ansainneet. Tähän on tultu. Kaupunkilaistunut maalainen näkee kerrostalo asuntonsa ikkunasta, miten käpylehmät kävelevät päin punaista. Isoäidin pirtissä en saa nukutuksi. Kärpästen pölyn raskas surina. Kaappikello kävelee huoneessa tasatunneen. Eräs tulkinta. Lopulta aurinko kasvaa huoneen kokoiseksi. Sille ei mikään tunnu riittävän. Märät hiuksesi, kun nostan ne korviesi taakse kuivumaan. Rakkaus on tulkintaa. Mihin me tarvitsemme harppeja ja viivottimia? Teemu Hirvilammelle. Oli täällä, kuten väärinpäin luettu kirja, sen irtirevitty sivu. Lintu. Laitureita on vain yksi. Se lapsuuden mittainen. Ja ulapalla lintu, jota ei enää tunnista. Sitä, joka käärittiin sammaliin, pantiin kivi päälle, mutta joka yhä laulaa, mutta toisin. Oksat. Jokainen metsä on polku lapsuuteen. Puiden oksat, jolla roikuimme, eivät meitä kestäneet tai aikaa. Sateella. Tuuli on ulko-oven ruosteisista saranoista lähtevä ääni. Sateella jokainen kirja kelpaa luettavaksi. Pisaroiden ropina houkuttelee nukkumaan, kun pimeys valuu peltikatolta yli. Syksy. Lätäköistä peilaavat lapsuuden leikit. Vaahteranlehtien kellastama hameesi. Pimeys, niin kuin sylikkäin sen ymmärrämme. Runeen kirjoittamisesta. Valo kehystää ikkunan. Pitsisen pöytälinen kulma taittunut niin, että sitä näkee, miten runojen kirjoittamiseen on tehty tilaa, ja uurteet ruokapöydän pinnassa kuin hutiloitua käsialaa. Ja mihin lause loppuu, siitä alkaa pintojen yliläikkynyt maito.